Mun nimi on Joona Leppänen. Mä oon yksi Ensen perustajista ja toimin siellä marketing directorina, ollut mukana siis vuodesta 2016 asti ja käytän Global Connectin valokuituyhteyttä. Global Connectin valikoitu sen takia, että myyntiprosessi oli kohtalaisen yksinkertainen ja nopea ja myöskin toimitus. Mun mielestä Global Connectin kanssa asennusprokkis meni melko saumattomasti, ettei siinä ollut ihan hirveästi. Yksi aamu heräsin itse ja vaimo totesi, että kuitu on kaivettu pihaan. Kun käyttää valokuitua, niin silloin tietää, että se yhteyden laatu on aina tasainen. Ei tule mitään heittelyitä, ei tule mitään yllätyksiä, ei haittaa vaikka puissa kasvaa lehdet keväisin tai tuulee tai sataa, se toimii aina tasavarmasti. Aiemmin mun ongelma oli se, että piti kuukausittain vaan käynnistää päätelaitteet uudestaan, jotta yhteydet toimisi kuten niitä on tarkoitettu. Ja nyt sitten toistaiseksi kaikki on toiminut sillä, että ei tarvinnut oikeastaan huolehtia mistään. Nykypäivänä valokuitu on oikeastaan se ainoa oikea yhteystyyppi kelle vaan, joka tekee yhtään enempää mitään töitä, pelaa, käyttää viihdelaitteistoa, muuta vastaavaa, jotka tulee netin yli. Se on niin kuin kiinteistöarvollekin positiivinen asia. Et nyt kun on tottunut siihen, että on valokuituyhteys kotona, niin vaikea on nähdä itseänsä muuttamassa vaikka semmoiseen osoitteeseen, missä ei olisi valokuitua.